No niin! Esa Sankari, a.k.a. The Hero. Täällä ollaan pelin jälkeen. Pöyhönen. Mä en tiedä mistä se tulee. Tika profiili. Ei ainakaan siitä. No joo, mennään asiaan. Peli jälkeen ja taas 1-3 pataa, eli kelloon. Miten sä näet tämän peli? No, huomasi selviä puutteita tuolla puolustuksessa, kun ei ollut MJ, Olli Aaltonen ei ollut siellä tukemassa meidän peliä. Vaikka Conker pelasikin hyvin, mutta Olli jättämä aukkoa melkein yhteensä kuin pikkiksi. Okei. Ennen kuin mennään yhtään eteenpäin, saan kysyä, miksi aina kun sä oot kameran ääressä puhut tosta kirjakieltä? Onko isi opettanut sen kivitöiden lomassa, että teititellään tolleen? Ei, meillähän tuu aina tällä tavalla. Okei, puhut sä Kimmallekin himasta tolleen? Kyllä. Älä. No miten sä näet oman roolin, sä oot nyt laitapakkiin pelannut, niin olis sun käyttää vähän tuo ylempää? Mä luulen, että pöyhysin nopeudesta ja tarkasta maalinta voisi olla apua tuolla. Okei. Vaikka Stefan onkin ollut aika äijä siellä. Mitäs sit se aggressiivisuus, mitä tarvittais tässä maalintaossa ja taistelussa? Niin, no. Se tulee iän myötä, eikö niin? Tulee, joo. Tämä on niinku kokemus. Okei. Mitä vinkkejä sulla on? Kun 2 viikkoa aikaa seuraava peli. Mitä tota valmennusjohdossa pitäis terävöittää näistä välipäivien harjoituksista? Paha sanoa. Sakke vois tulla paikalle ja yrittää vähän tehdä jotain. Mikä oli Sakeen panos tänään? Miten sä näit? Sakke kävi siinä 8 minuuttia kentällä, tuli sisään ja sit se otettiin taas vegetti. Mä en sano, että se on ehkä virallisessa raportissa. Valmentaja voi antaa vähän palautetta. Joo. Sakesta. Okei. No tänään kävi vähän sellainen huono tuuri, että meillä oli veskari ulos ja pelattiin 10:llä. Ja siihen me noustiin kuitenkin, ne teki 1-0, mutta noustiin 1-1. Sitten siinä oli etsikko aika, mutta taas kondis pettää vai mikä oli niinku sun näkemys? En osas, voi olla, että se yhden miehen alivoima rupesi painaa liikaa. Okei. Siihen se kaatui. No onks mitään kevät terveisiä kaikille gimmoille, jotka tsiikaita lähetä? Olen yhden naisen mies, että lähetetään tyttöistä terveisiä. Okei, se on poikki nyt. Noniin. Monen naisen mies on. Hei, moi.